Katteri, ootsä siellä? Oon, ja mä näen sut vähän liiankin. Ihanat lasit. Mä oon täytyy noittikirjan naamalla, niin mä en näe kyllä sua. Voi hyvä luoja. Hei, nyt meillä on niin paljon asiaa, että me mennään suoraan asiaan. Siis apua, kyllä. Mitä on tapahtunut. Siis niin, mäkin on, mä oon aivan, tiäksää. Hei, siis... PP on siis alkanut. Nyt, Sauli, kerro ihan ensimmäiset mielipiteet PP:stä. Mitä mieltä sä oot siitä? Kun mä oon nyt vasta kattonut, siis yksi jaksohan siitä vasta tullut, kun asukkaat on mennyt taloon, että... Hurjaa se, että on niinku 14 naista ja 4 miestä. 15. Mitä? 15. Millä 15. Pitää laskea mukaan? Joo, 15 naista. Ah, no niin, eli 15 naista. Sori, mä oon kirjoittanut blogiin väärin. 15 naista ja 4 miestä. Et aika iso porukka, kun niinku, melkein siis 20 samaan aikaan talossa. Just niin. Et, ja mä tiedän kumminkin, ja säkin tiedät, kuinka pieni se talo on niinku 19 ihmiselle samaan aikaan. Et siellä tulee kyllä varmasti ole aikamoisia kissatappeluita näin heti alkuun. Ja en tiedä, innolla oota, mutta talo näytti hienolta. Mä jotenkin tykkäsin siitä. Se oli tosi semmoinen puhtaan raikkaan näköinen. Siis se talo on oikeasti hieno. Siis, ja sitten kun oikeasti, nyt me ollaan Saulin kanssa molemmat oltu siellä talossa, kun mäkin pääsin siellä käymään. Mä näytän hirveän. No hei, mä siis... Oho, mä ehkä mä laitan nää lasit takas päähän. No niin, jatketaan. No niin. Siis se talossa oli siis... Mua ahdisti. Siis saman tien. Siis se, päästiin ensin siihen pihalle ja mä olin sanoin, että vau, tämähän on iso tää piha, et vitsi. Sellainen kapea ja pitkä, mut siis niinku yllättävän iso. Mä olin sillä, että no herranjumala, täällä vois melkein juosta lenkkiäkin jo. Että tää on niinku yllättävän iso. Sillä, että mitä telkkarissa näyttää mun mielestä pienemmältä. Mut sitten, yllättävää kyllä, niin sit taas se talo näyttää paljon isommalta telkkarissa kuin mitä se on siellä. Se on ahdistavan pieni. Toisaalta. Tässä on se pointti, että mähän on ollut silloin siellä jossain Kivenlahdessa, kun tämä on nyt siellä toisessa paikkaa näin, että, mutta varmaan saman kokoinen talo se on silti tai tehty ja näin ja saman mallinen, koska aika samalta se näyttää. Joo. Sanotaanko se, kävelitkö sinne, kun sä kävit vierailulla, niin just siitä tunnelista sisällä? Joo. Sisällä. Joo. Niin. Eikö tuu sellainen, kun se kato, ne ovet aukeaa, mä en tiedä, menikö ne teille kiinni tai mitä, mutta... Me ei muuten kävelty sitä pitkään, no, mä näin sen siitä, me nähtiin se siitä, niin. Mutta... No niin, sinne kun meni, niin eikö se semmoinen niin pysähdyttävä se tunnelma, että se oikeasti kun studio meni. Siellä on niin paljon niitä valoja ja mikrofoneja ja kaikki roikkuu ja semmoinen se kuuma ilma ja ihan niin friikkipaikka. Siellä oli niin kuuma, siis varsinkin siellä miesten makkarissa, jossa on 6 sänkyä päällekkäin. Niin se oli siis, siellä oli niin kuuma, siis oikeasti semmoinen niinku tiiäks 40 astetta. Mä menin läkähtyä. Sitten kun just ne valojen takia. Sitten siellä ei ole yhtä ainutta ikkunaa, joten siis mä en edes tajunnut sitä, kuin vähän siellä on luonnonvaloa. Et se on ainut, se luonnonvalo, joka tulee, niin on siitä ulko-ovesta, se yksi ainut kohta. Niin jotenkin, siis, se on ihan superahdistava. Ja sekin aika rajallinen se luonnonvalo siitä, kun siellä on kumminkin sitten taas isot aidat siellä ympärillä. Todella, just niin. Ja siis sitten, kun siinä on vielä se katos, kun se ei tule siihen talon sisään se luonnonvalo. Ja sitten sielläkin on se verkko siellä niin kuin ylhäällä, ettei sieltä pääse kukaan tippuun sinne tai mitään. Niin sieltä ei näe edes... Joo, nyt se, mä en, mun mielestä sitä ei ole aikaisemmin, kun siellä on aikaisemmin, ne on mun mielestä nähnyt ihan taivaan, että siinä on näytetty joskus sinne ylös. Niin. Nyt siinä on joku verkko vielä siellä ylhäällä. Ai eli siis, se on tavallaan, kun se on se suljetushäki, ihan siis sananmukaisesti suljetushäki, niin se oli mun mielestä tosi liikkiä. Niin, mutta riittyy verkko kuulee johonkin tehtävää, jos sellaista ei ole ennen ollut. Aa, niin voi olla, mutta toisaalta kun siinä on yritetty ihmiset, kun tietää nykyään, kato, missä se talo on, niin heitellä sinne kaikkeen. Niin, mä luulen, että tämä on ihan niinku turvallisuussyistäkin, mutta siis oikeasti se oli jotenkin niin, siis mä sanoinkin heti siellä, kun mä tein sieltä videoita, jos ei joku vielä nähnyt, joka katsoo meidän netissä, niin kiersin sen ympäri, niin siis se on ihan tosi friikki. Siis silleen, että mä sanoinkin, että mä pystyis puolta päivää täällä olemaan, varsinkaan nyt, kun siellä on se akkalauma, niin mä saan... Jesus Christ. Siis oikeesti se oli niin mahtava. Katso, kun siis, ne meni sinne sisään. Niin musta on hyvä. Tai jotenkin varmasti saadaan kaikki viihdettä tosta. Ja sit vielä siellä on Milla näyttelemässä mukana. Ja... Siis se on ihan mahtava oikeesti. Siis, se Millan, okei, sen rooli on kyllä nyt, se on niinku, alkaa niinku PP-sössi pahemman kerran heti ja hyvin alkanut idea. Liikaa. Just niin. Niin. Niin.
Vähän liikaa, koska kyllä kaikki rupeaa, eihän vähän ei ole. Tuossa Mietin katkattiin. sanoa just sitä, että, eihän yksi persoona tai ihminen voi yhden päivän aikana noin paljon tiedätkö, puuttuu kaikkeen. Ei voikaan. Jo normaalisti, niin. Niin. Ja Ja siis sitten herää helposti epäilys sitten näillä muilla. Niin, ja varsinkin jos tyyppi on vähän niinku oikeasti niinku kivaa ja tälleen, niin se paistaa läpi. Kukaan ei voi olla ärsyttävä niinku olemalla, niinku vaan sanomalla, että hei, laittakaa se nyt, no, kun mä haluan tuonne, mä haluan tuohon sänkyyn ja menkää te sohvalle. Ja niinku, jos se tyyppinä on semmoinen, että siitä huokuu jo semmoinen, että toi on ihan mukava, koska ihmiset tekee niin nopeasti susta jonkunnäköisen siis ennakkokäsityksen tai mielikuvan niin. Vai mikä se on, niin. Niin, niin sitten jos yhtäkkiä alatkin tekee tuommoista, niin se on niinku se, sillä pitää tehdä jo vähän muunlaisia tehtäviä, että se ei niinku niin. Niin, nimenomaan, niinpä, joo, mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että on vähän hankala tommonen, että laitetaan näyttelijätaloon, kun se menee kumminkin siinä taloon niin kuin eka kertaa itsekin, niin en mä, niin, ja on antaa vähän vähän jännä. Aikaa Niin. omana ittenään siellä, ennen itään tehtäviä, että koska sen pitää ensin tutustua niihin ihmisiin, että se voi niinku myös osata ruveta vedättää niitä oikealla tavalla, koska se, että sä saman tien rupeat, niinku, no okei, mä ymmärrän, että siinä haetaan heti se draamaa, mutta ei, niinku, jos ihminen on toimittaja, aika nuori, ja sit vielä niinku, mä en tiedä, onko sillä mitään näyttelijäkokemusta, oliko sillä? Että onko se vaan oikeasti niinku ihan puhtaasti toimittaja, niin eihän sun pitää niinku oikeasti niinku odota täällä niinku. Ei, mä milloin vaan kyllä sanotaan, että toimittaja. Niin tiedän siviilielämästä ja näin, mutta en mä usko, että se nyt mitään näyttelijällä niin, kokemuksia. Koska ei kukaan, en mä nyt ainakaan pystyisi, mun rupeaisi pettää pokka saman tien, että ei sekään riitä, että sä oot toimittaja, että sit sä voit heitellä tuon. Niinku, siis mä yritän vaan sanoa, että siellä pitäisi olla sit ammattinäyttelijä, jos sä rupeat vetämään jotain roolia siellä. Et senkin takia mun mielestä millalta ei voi vaatia liikaa semmoista niinku pitää roolia. Et kun se on ei jo voikaan. Mutta salaa siellä. Niin. Se on vaadittu sellaista, että se pitäisi niin hirveästi näytellä. Mutta sitten se on mun mielestä vähän turhan nopeasti sen niin, vaadittu. Niin, just niin. Mutta vaaditaan niin. Sitä, että sen pitää pokka pitää ja se rupeaa määräilemään. Niin on se osaltaan semmoista niin kuin mun mielestä vähän, niin kuin, että sä et pysty olemaan oma itsesi. Mutta hei, sit mun oikeasti pakko sanoa täältä muutamia nimiä, jotka mua ärsyttää jo valmiiksi. Niin kuin ihan suunnattomasti. Siis mä kävin ne kaikki haastattelemassa silloin sunnuntaina ennen kuin mä menin sinne taloon. Niin. Niin siis kaksi ihmistä ärsyttimiä ylitse muiden jo silloin. Ja mä en nyt osaa sanoa vielä talon perusteella ihan älyttömän paljon, että ärsyttääkö ne no kyllä ne mua ärsyttää talossakin jo. Mut siis niinku Janita ja Anne. Räästät mulle nyt, aiku nyt joo. Se Anne on siis tossa. No niin, näytäs. Toi. Joo, mua ärsytti kanssa. Siinä oli heti semmoinen negatiivinen asenne ja sitten tuli semmoinen haastatteluvideo, niin mua ärsytti vielä, niin kuin, että aikuinen nainen käyttää tommosessa semmoista niin kuin V-sanaa niin kuin aika paljon. Ja sitten silleen, että siinä oli heti vähän sellainen asenne, että mä lähden taloon vähän kouluttaa näitä muita pikkupissiksi. Ja silleen, just. Et sä nyt silleenkään voi lähteä taloon, vaikka sulla on niin kuin, vaikka sä oot vanhempi ihminen ja varmasti enemmän on niin kuin elämänkokemusta ja näin, mutta. Mut hei, 31. Se on niin, 31, se no, näyttää niin. 41-vuotiaalta. Vähintään. Mä luulin kanssa, että se on vanhempi. Ja mä oon koko ajan sanonut kaikille, että nämä vanhemmat naiset. Niin. Mä oon puhunut koko ajan tätä Anneekin siinä, laittanut sen siihen kastiin. Eikä se edes ole, se on mua paljon nuorempi. Mitä kun mä näin sen, niin mä en olisi uskonut. Mä olin ihan sellainen, että. Ai. Kiitti Sauli. Tää vanhempi nainen, niin. Niin, että se kouluttaa sä siellä. No kyllä mäkin vanhempaa. Voisin mäkin siellä varmaan ruvennut kouluttaa niitä ihmisiä, mutta hei, mutta esimerkiksi Iira 27, niin se on ihan, se vaikuttaa, mutta sekin on sen, että se haluaa olla koko ajan äänessä. Mä pidin siitä aluksi, no en mä oikeasti tiedä, että pidiks mä edes sit siinä haastattelussa. Se oli vähän sellainen varautunut. Mä käyn äkkiä läpi, tää Iira, tää kokki. Nyt oli tää nelikko, nää neljä mimmiä, jotka oli niinku, joo, että, joo. Se Iira just kuuluu siihen, se ne oli jo julkiksi ja saman tien, kun ne oli siinä studiossa. No. Mä en kestä. Ja sitten oli se Irina, joka haluaa vappupimiäksi. Se Leningradissa syntynyt, muistaaksä tää näin, joka poseeraa niin käsittämättömän oudolla tavalla näissä kuvissakin. Siis musta oli sellainen niin kuin ihan hauskan tuntunen persona, mitä mä nyt sitä vähän siinä näin ja seurasin. Mut sit mä kans kiinnitin noihin sen poseerauksiin huomioon, että se on kumminkin, sillä on ikää kans karttunut sen verran, että ei tarvitse enää lähteä ihan sellaiseen niinku. Hei. Ihan
vähän semmoisen teini Justi, meininkiin, niin se en mä tiedä. Niin, vaatteetkin oikeasti ihan teineen. Ja no, sitten mutta katsotaan. Mutta se mä luin siitä niitä haastatteluja niitä, tai niitä tietoja siitä, niin silleen niin kuin kuulosti kivalta. Joo, mutta siis silloin siinä tässä on tämä jännä, kun kaikki ne naiset on varmaan kuvitellut olevansa maailman ihanimpia, kauneimpia ja niinku kiinnostavimpia Niin. siinä talossa, kun ne menee sinne. Sitten se Iirakin, niin ei kun toi Irinakin oli hyvä, kun sitten se rupesi katselemaan sinne ympärille, että ei hittolainen, että tässä on niinku superkauniita naisia 12 ympärillä, semmoisia nuoria vielä. Niin sen varmaan haaveet vappupimyydistä ja kaikesta meni kuule siihen, koska siis mietin nyt, eihän se nouse sieltä millään tavalla esiin. Ja sitten Niin, itse mutta sit, kuvitteli varmaan olevansa räväkkä ja ihana ja mahtava. mutta sitten siinä voi olla taas tällaisia näin, että et esimerkiksi nyt jos mä ajattelen, niin kyllä mä muistan paremmin nämä kaikki aikuiset naiset kuin yhtäkään niistä No, nuorista. siinä sä oot kyllä oikeassa, siitä Niin. siihen tullaankin sitten, mutta siis niinku Ja silti. kun niitä on niin paljon siellä nytten, ei mulla Just niinku niin. mitään käsitystä. Mun mielestä se on sellainen yksi massa, mutta siellä on, mulla on yksi itse asiassa tuttukin sieltä ollut, tai oli Kuka? semmoinen vähän yllätty. Kuka? Leina. Ai säkin tunnet sen. Esimerkiksi Marttiinakin tunsin sen, kun se on ollut Miss Helsinki-kisoissa, tai on parhaillaan. Okei, ihan siis tunnen tuolta Helsingin yöstä, mutta niin joo, mukava tyttö. Mutta täytyy nyt taas katsoa, että miten se siellä käyttää. Mä luulen, että se on niinku, sellainen symppis, kiva ihminen siellä, eikä varmaan haasta kellekään riitaa. Se vaikutti siis mukavalta. Joo, se vaikutti se on se oikeasti ihan semmoiselta niinku aika semmoiselta kiltiltä ja sellaista. Mä nyt, se ei jäänyt mulle silleen muuten mieleen muuta kuin, että se oli joo, suuri joo. kaunis. Nyt ainakin tällä hetkellä Leinalle pidän tähän peukkuja. Joo, mulla on täällä ehkä muitakin suosikkeja vielä, mutta tuo Janita, niin se oli kyllä uskomaton. Se oli niinku kaikista ärsyttävin sitten haastattelussa. Sitten yksi, yksi, joka mua vähän ärsytti. Odota, mä näytän tämän Janitan kuvan, jos tää rings any bells. Näetkö sä? Nyt mä laitan vähän kauemmas. Joo. Siis semmonen niinku niin ärsyttävä. Ei. Hyvinkään. Joo, kato, sieltä. On sieltä ne kaikki ihan uudet. Hei, mutta se oli sitten, kaikkea kun... Mä tunnen Saulin, mä joo, en nyt ainakaan muista suojaa niitä, mutta... Niin just. Hyvinkäältä, Hyvinkäälle peukkoja. Mutta se on hei 19. Joku, joka mua jotenkin ärsytti, mutta mä nyt... Mä yritän selailla hei, tää samaan aikaan näitä mut kuvia, mutta mä... Se Janita sanoi mulle ensimmäiseksi, kun mä kysyin siltä jotain sen taustoistakin, että onko jotain rikostaista, niin en kommentoi. Mä sitten mä olin silleen, että hei, et sä voi vastata noin, että kaikki sun tiedot saadaan selville, että ei kannata vastata noin, niin... Mä olin ihan se, mä en niin... Joo, joo. Mut hei, sit siellä tämän... sellainen kuin joku... mitä sä oot mieltä sit rouva Vänrikistä, sit Jonna Aasta, joka puhuu koko ajan ja hirveeseen ääneen? Et just si, no niin täällä, olisiko se, ei kun, onko se vanhempi nyt vai nuorempi vai kuka se on? No se on se nuori, se Jonna A, 21 härmästä ylioppilas. No niin, se, sitä mä tässä yritin etsiäkin, se ärsyttää. Siis mä tiesin, että se ärsyttää sua, koska se on alkanut mua ärsyttää, koska mä heti ihan ensin reaktio mulla oli siitä positiivinen, mut kun se puhuu taukoamatta. Mä katsoin takseille Seskaan niinku pikkasen aikaa, ja sitä näytettiin, se vaan puhuu, samoja asioita, yritti niinku, siis... Tämmöisiä ihan niin kuin älyttömiä juttuja, niin kuin, että älä toista tai hoe tollaisia asioita koko ajan. Niin kuin, se oli kaikki. Sitten kun mä venän hirveät kännittää, ja sitten kun teillä on hirveä krapula, niin sitten mä tuun pompit niiden sängylle, ja sitten se oli heti seuraavalle ihmiselle tämä sama juttu, ja näin mä sieltä, niin kuin, että... Just niin. Ja sitten se pitää itseasiassa vähän erinomaisena, sellaisena. Niin. Että sen pitää tuoda esille kaikki heti sen kiinni. Päin se on, sillä oli joku murre. Härmästä, kato se on Pohjanmaalta, niin se on vähän sellainen, niin, niin. Kato, no niin. kovis vähän niin kuin sama. Mua alkoi ärsyttää se, mä en niin kuin ajattelin, että se tuo sille varmaan hauskaa ja kivaa kaikkea. No täytyy katsoa, se nyt voi olla, että sillä on tämmönen jännitys, että se purkaa sitä niin kuin tolleen olemalla äänessä tai totta, jotain. Totta, mutta siis se, että se on rouva Vänrikin, on musta hauska. Siis se on siis osoitilasarvolta Vänrikki. Et mieti 21 ikävuoteen mennessä, niin saanut jo tuon. Okei, mutta sitten on näitä blondeja, joista niinku mä en niinku aina, mutta tämä Johanna esimerkiksi, tämä Tsihuahuoittensa kanssa kuule, tämä näin voi päivää. Sitten nämä kaikki Arturin kampaan kosmetologeja. Ja se oli siellä päivähuoneessa, niin sitten sanoi se isoveli, että no mitäs kysymyksiä nämä nyt oikein on? Sille, no, Jesus. Saat mennyt sinne taloon, jos sinut kysytään, niin sitten vastaa. Joo, nimenomaan. Hei, sitten oli tää Jonna I. Sitten nämä kaikki ihan samannäköisiä. Sitten oli tää Jouko, joka oli ihan tatuoitu. Se ehkä vaikutti sittenkin siellä talossa ehkä vähän mukavammalta, mikä oli mun ensireaktio. Mä olin vähän joo, musta tuntuu, että on ihan hyvä tyyppi.
sellainen vähän hiljainen tasaisesti vaikuttava se kohti sieltä. Sitten Katariinasta mulle jäi silloin ihan positiivinen kuva, mutta nyt mä en oikein tiedä. On se varmaan ihan, mutta se ruotsin kieli mulle tuottaa kyllä ongelmia. Se varmaan lähtee sieltä aika pian, mä veikkaan. Sitten on se Markus 25, se oli ihan jees. Sieltä on kolme, lähteekö sieltä kolme samaa aikaa? Kolme. Hei, oikeesti niin. Sitten on tää Pia Lohjalta, tää mikä Miss Plastic ja Glam Girl ja Miss Internet-kisoissa on ollut mukana. Ja Ilotyttö, joku ei Ilotyttö, kun siis Iltatyttö. Tää näin. No niin. Semmonen siis, niinku sillä on aina jotain Fiorellaa päällä. Siis se on sellainen niinku... Elämä. Tämä on niin kauhea. Mitä sulla? Mulla on täällä, olisikohan tää nyt Gucci? Kiva katsoa, että olisi Chanelin huivi siellä. Mut siis sä tiedät, mitä mä tämän nimenomaan. Siis kiitos, just ostin 300€. Juu. Mut siis sä tiedät semmonen niinku, semmosia kimaltavia vaatteita. Siis no, semmosia, mitä mä en laittais päälle. Halvahtavia. Niin, siis semmosia niinku, että sen näkee, että siinä on kaikki vaatteet sellaisia. Niin hän ilmoitti heti mulle ensimmäiseksi haastattelusta. Mä haluan sitten radio- ja TV-toimittajaksi ja mitä kaikkea. Ja sit mä mietin sit taustaa, Miss Plastic, internet, kaikki kisat, niin mä oon silleen, että no eikä siinä mitään, joo. Mut kun sit se vetää sielläkin noissa niinku pikku mekoissaan, niin jos sä haluat niin. Vakavasti otettavaksi jollekin alalle, niin niinku laita vähän jotain niin. Muuta päälle oikeesti. Niin, ja sit se voi olla kans sitä, että et ei tuo välttämättä niinku, että tosi moni ajattelee, ketkä PPS lähtee, että se on niinku, että sitä kautta pääsee niinku tämmösiin töihin sitten alalle ja näin, että mennään radioon ja kaikki, niin eihän se niinku niin vaan mee. Siis niin, sillä Johalla Vänrikilläkin oli tää niin, haave. Niin, ja kovan työsi joutuu tekemään sen jälkeen, kun sä talostuut ulos ja sähän oot niinku, et saa sen yhtään kokemusta rikkaampi TV-juontajana. Sitä mäkin ihmettelen näitä tyyppejä, kun anteeksi nyt vaan, että miksi ne sen näin. Mikä on se juttu, kun ne luulisi nyt tässä vaiheessa tietävä, että sä oot tosi usein sit joku PP-tyyppi vaan loputtomisen jälkeen. Niin minkä takia sä oot siellä, jos sä haluat itse esimerkiksi radio- tai TV-juontajaksi? Ei se, se ei edes auta sun elämääsi siihen. Tee jotain muuta kuin, että me PP-talomme opiskelemaan. Käytä sekin aika hyödyksi jotenkin muuten kuin, että istut 30 kuukautta jossain talossa. Niin kuin minä, opiskellut. Kovasti. Hyvä plastos tästä. Okei, vai mennään näistä opiskeluista, nyt voidaan mennään. Taas. Hei, sitten siellä on tää Sara, joka tekee itsestään myös melua, tää tummatukkanen. Sitten on Tea, ai niin, tää Tea oli tää, millä on valtavat näät semmoset niinku ripset. Se oli ihan, se on jollain tavalla jäänyt mun mieleen näistä blondeista ehkä eniten. Mä en tiedä miksi. Se seuraa tosi tarkkaan muita ja se pitää varmaan ärsyttää, kun se vähän siitä huomaa. Teako? Niin. Joo. Tea. Niin. Siitä huomaa sen, että sitä ärsyttää, että se ei ole niin kuin se kaikista kaunein siellä talossa. Tai siis se ainakin, niin kuin, se oli varmaan ajatellut, että se on just se, että katsokaa mua, kun mä oon niin ihan... Niin, mutta siellä on oikeasti ihan hirveän määrä kauniita naisia. Niillä on varmaan kaikille iskenyt semmoinen, että en mä ookaan nyt se kaikkien miesten suosikin. Niin kuin se ensireaktio ja sitten se Tommi taas, kun se näki oikein, miten se suu loksahti auki, kun se näki ne kaikki tytöt, että taivas on vaan rajana. Niin, joo, ja sitten se oli hyvä se kierros ja se sinkku, sitten niiden miehen katseet on silleen. Mutta mä juttelin sen tuottajan kanssa. Niin, mä juttelin sen tuottajan kanssa, Mikko Räisäsen kanssa, niin se sanoo vaan, että hän ei edes tajunnut, että ne on kaikki niin kauniita, kun niiden luonteen puolesta ne aluksi ne valitteli. Niin, niin se siinä onkin niin huvittava, mutta kyllähän niissä luonteissa nykyään aika samanlaisuuksia on. Hei, että siis näiksä ne neljä vähän vanhempaa, taas tullaan tähän, että kun onko nyt vanhempia. Mutta siis ne oli kaikki se Irakin, niin se oli hyvä, kun pyöritteli silmiä, kun se rupesi kuuntelemaan niitä juttuja, että voi luoja. Kaikki vähän vetin paino. Joo, sit siellä on se Teija 46V. Mä en osaa sanoa näistä. Se Tommi... on niin paljon, kato. Tässä on ihan turha käydä edes näitä kaikkia läpi, tai ketään on... vielä muuta varmasti. Mut se Tommi mua ärsyttää, koska se on vähän sellainen naisten mies. Ja sit se Tomi, joka on jatkuva pölöttäjä. Mut hei, näistä käydään. Niin, joo. Mut se, mikä se oli se joku... No niin, ihan sama. Se Kersa. Mikä se oli se tyttö, joka oli koko ajan äänessä? Kersa, Vänrikki. Vänrikki. Jonna. Niin, no varmaan sit se ja se Tomi voi sit keskenään vaikka laittaa sinne johonkin pesään sitten höpöttää. Ja siitä tulisi, tai niille kahdestaan joku semmoinen, niille tehtävät, niiden pitäisi olla hiljaa. Se hei, joko... totta, se olisi muuten hyvä. Niin. Mä soitin heti Räisessä. Soitetaan, no niin. Ja sitten hei, sulla oli mulle jotain muutakin asiaa.
Mulla oli tää TTK, kuule, kun on niin, julkistettu kato, sanoit mulle, että nämä, tiedät varmaan, että se just on, näin, niin en niin, tiedä, mä paljasta voisin sulle. paljastaa sulle. Eli tota noin, niin Amina Sikainen, no sä voit niin. kommentoida näitä kaikkia. Sanoks, joo, tuleeko mitään mieleen? Niin, siis oli painostettu mukaan kolmatta kertaa nyt jo niin kuin pyydetty, ja nyt se oli luostunut niin. Sitten, kun vaimokin oli sanonut, että lähdet sinne. Okei. Okay. Sitten mun ylivoimainen suosikki, siis mä veikkaan, että siitä tulee Kanki Kaikkonen. Sitten mun ylivoimainen suosikki, Antonio Flores, Pekka Haaviston puoliso. Aivan ihana tyyppi. Oi, no niin, toihan on hyvä. Siis se on ihana. Siis mä tykkään Antonio, se on aivan mahtava, että siitä tulee semmoista, kun niinku... Se on niin aito, että se vaan höläyttää kaiken ihan uuden sieltä ulos. No, mutta sä oot tavannut ja tutustunut siihen, niin mä uskon sua innolla ootan. Niin. Kyllä, sit siellä on Jippu. Okei, aika paljon varmaan tulee olemaan draamaa. Se sanoi, että hän oli viime vuonna niin jotenkin sekaisin, että hän yrittää olla vähemmän sekaisin. Okei, tanssiikohan se korkokeinut jollas vai villasukat? Todennäköisesti villasukat. Tai paljon jäljellä. Se oli yllättävän rauhallinen eilisessä pressissä, tai siinä on niinku jopa jännittynyt. Et saa nähdä, että voi olla, että tämä ohjelma on sille semmoinen, jossa se ei ole ehkä niin, niin outo. No, sen näkee. Sitten Risto Kaskilahti. Okei, se onkin hyvä. Se on hauska. Siitä tulee varmaan hyvä, koska hei, se tanssii Susa Matsonin kanssa. Siitä ei voi tulla mitään muuta kuin hauska. Alright, niin niin. Joo joo. No, mutta se on joo joo. Tollehän se on suunniteltu, että ne tanssii kahdesta. Nimenomaan. Sitten Papa Lübeck. Okei, uutisankuri. Joo, kyllä. Tai vetää nyt uutisvuotoa tällä hetkellä. Mikä yllättävää, että saa jatkaa Ylellä uutisvuodossa samanaikaisesti. Mutta kuulemma pomo oli vaan sanonut, että sä ootkin siihen niin hyvä, että ilman muuta meet. Niin kuin, niin, hyvä, niin. Vähän niin arvostettu ohjelma, että ei varmaan kellään mitään sanottavaa, vaikka sinne menisi kuule vähän tanssilla. Se on totta. Se tanssii Mikko Ahikasta. Mä en vähän mitätön täältä tätä ohjelmaa. Ihan tosta onnistuisi muutakin, mä kaikki tanssit ihan käden kääntäessä. Ihan sama juttu, siis multa kanssa. Ihan milloin vaan, mitä vaan, joo. Saat kuule. Joo, niin, joo. Siis se tanssii sit tosiaan Mikko Ahdin kanssa. Sitten se on tuonne Erja Lyytinen, joku jatsmuusikko. Älkääkä, siis syttäkö mua, mä en oikeasti tiedä. Okei, okay. En tiedä, mäkään seuraava. Joo. Sitten oli Sari Multala, just olympialaisissa viimeistä kertaa ja lopetti siihen niin hieno uransa purjehtijana. Ja Sami Heleniuksen kanssa tanssi, että... Oli just tullut se, että mitäköhän, missä lajissa, mutta purjehtijana. Mä arvasin, että se saattaa olla sulle nimi, että se Risto-Matto Ratia. Risto-Matti... Ratia. Risto-Matto Ratia. Risto-Matto. Joo, Risto-Matti. Siellä vetää se. Se vetää siellä nyt 71-vuotiaana. Toivottavasti kunto kestää, koska tää ei oo mikään helppo homma. Ei nois tulla pumppu. Ei nois. Tää oli tos pumppu, mut kunto on parempi ehkä vaihtoehto. Ei, mut siis Risto-Matti on varmaan voi olla ihan hyvä kansi. Ja siis onhan se hyvä, että siellä on eri-ikäisiä ihmisiä. Sitten siellä on Krista Salminen. Tanssii viime vuotisen Viivi Pumpasen tanssiparin, voittajaparin Matti Puron kanssa. Krisse on ihan hauska. Kuka? Krisse. Krisse? Joo. Ai Krisse tanssimassa? Joo. Ei, toi on ihan kiva. Niin. Jee. Yeah. Mä voin sanoa heti, että mä oon Krisse puolella. Aha, no niin, selvä. Ja niin. Vois sä sit sen, niin mä oon Antonion puolella. Yes. Meillä käy sit skapa tässä näin tässä. No, nehän on finaalissa. Ne on finaalissa, me tiedetään niin. Jo nyt. Ellei Risto on aika paha. Kyllä tossa välissä. Ei, kyllä ne on nää kaksi. Aha. Selvä. Joo. Sitten on Ville Kalle. Ville Kalle. Räppäri. Kyllä sä nyt Ville Kallen tiedät. Ville Kalle? Tiedä siis, joo. Eiks ne, joo. Mut siihen tuli joku toinen, että mikä pienissä se on... Pienissä häissä. No niin. Kato. Ja taas jonkun Kiian kanssa. Siinä ne. Mä olin yllättynyt sit Ville Kallen semmosesta rauhallisuudesta. Tanssiks sellasen kuin Kiia? Se oli oudon semmonen. Kuka se Kiia oli? Mikä sen joku sukunen? Kiia Lehmuskoski. Okei, en tiedä. No niin. Kaikki jotain SM-tasoja ja MM-tason tanssijoita tänä vuonna, kun meillä on tosi huippuja. Kova taso. Ja sit siellä on tulossa jotain ihme maratonia, jotain ihme swingin maratoniakin kuulemma. Siellä on jotain uutuuksia tulossa tänä vuonna. Okay. Ja sit mä erityisesti odotan sitä, että se toi Riku Nieminen juontajana. Se oli aika hauska eilen siellä pressitilaisuudessakin. Mutta me ollaan nyt puhuttu 25 minuuttia, että nyt me kyllä nyt lopetetaan. Meillä oli aika sen asiapitoinen tutka tällä kertaa. Joo. Ja lisää tulee asiaa. Nyt seurataan PP tämän viikon ja ensi viikolla sitten niin tehdään vähän sellainen. Ja se on parempikin, siellä tähtee kolme tyyppiä pois, niin saadaan se, että vähän tätä jengiä pois. Ja sitten päästään
spekuloimassa sitä, että miten se viikko tehtyä meni. Se on totta. Se on totta, että vähän saa niinku jotain käsitystä tästä, kun tää on nyt vasta vähän tämmönen. Ja hei, sitten ensi viikolla alkaa kaikki huippumallihaussat ja sitten alkaa toi salkkaritkin esimerkiksi jolla jännitysjaksolla maanantaina siellä niinku tyyliin sieviset on auto-onnettomuudessa ja joku saattaa jopa kuolla siellä. Nyt kuule jännittää jännityksellä okay, no niin. Täällä nyt sitten tämmösiä alueita. Täällä ollaan kuule niin jännityksessä nyt sitten tää viikko. Mut en mä muista jopa. Mitä kaikkea mun piti muuta sanoa. Ja ensi viikkoon sit vaan. Yes. Yes. Hyvä. No niin. Hyvä. Moi.